Hei, tiesitkö, että musiikki voi karkottaa itikoita? No en tiennyt, mutta karkota sä nyt itse siitä jonnekin. Hää, hei, tehdään jotain hauskaa. No en mä nyt ehdi. Keksi nyt itse jotain tekemistä. No mitä mä nyt tässä? No lähde vaikka pyöräilemään jonnekin. No, minne mä lähden pyöräilemään? Vaikka Amerikkaan. Tervetuloa mun mukaan pyöräilemään aavikon läpi. Aamu alkoi sillä, että meitä oli tämmönen mutteri solmuun tuolta pyörästä, niin mä yritin sitä korjaa. No ei sit etenkään onnistunut. Mut sit mä menin syömään Flaming Hot Cheeto Nuggetsia ja tollasen bowli. Ja ne tuo sulle aina täällä uuden limon. Koko ajan. Ja sit mä pääsin viimeinkin kylään ennen sitä aavikkoa, kävi ostaa vähän juotavaa. Ja sit lähdettiinkin pyöräilemään. No eipä lähettykään, koska kumi oli puhki. Ja noin pitkälle mä pääsin sieltä kaupasta. No sit mä korjailin sen siinä niin ja... Sitten lähdettiinkin ja perus 6 tuntia siinä meni, kunnes tuli ilta. Ja sitten mä päätin leiriytyä tonne ja sitten siinä se onkin aamulla. Ja sitten lähdettiin taas pyöräilemään ja sellainen perus 8-4. Ja sitten päädyttiinkin tollaseen kylään Parker ja ne on tehnyt tollaseen peen tonne vuorelle, jos näette. No ei siinä mitään, hei. Pistäkää seurantaa, jos haluatte nähdä lisää. Kiitti. Tässä on Gabe ja tässä on sen lähiystävät. Ja Gabe antoi mun nukkuu teltassa sen takapihalla. Joka oli multa aika hyvä tuuri, että me tavattiin, eikö? Mutta tässä on yksi nainen, jolla oli kilpikonnia ja se antoi mun käydä suihkussa sen luona. Ja tässä on yksi automekaanikko, joka korjasi mun pyörää ihan ilmatteeksi. Niin aina kun mä kerroin jengille, että mä lähden pyöräilemään Amerikan halki, niin ne sanoi, että eikö se ole niinku vaarallista, että ne ihmiset siellä on erilaisia tai jotain. Mutta aina kun mä tapaan jengiä, niin ne on aina ystävällisiä. Ja mitä enemmän mä tapaan ihmisiä, niin mä tuun vaan enemmän ja enemmän siihen lopputulokseen, että mä aloitan Sveitsin valtaamisen juuri ennen heidän Meni tällaista hullun pitkää ylämäkeä, siis 10 kilometriä. Ja rehellisesti siinä alkoi tuntua siltä, että mä en varmaan aio jaksaa, että mä haluan nyt luovuttaa. Mutta mä en kuitenkaan luovuttanut, mä pidin pieniä taukoja, join vettä siinä. Ja sitten yhtäkkiä, naps, alkoikin tuntua siltä, että tää on helppo, että pystyy lisäämään vaihetta. Ja tiedättekö te, mikä se yksi ainoa asia, mikä muutti tämän kaiken oli? Alamäki. Mä olin huoltoaseman pihalla korjaamassa mun pyörää, kun vieressä tätä autosta kuuloi, että hei, haluatko kyydi? No mun vanhemmat on tietenkin opettanut, että vieraisiin ei kannata luottaa, mutta nekin oli tuntemattomia silloin, kun mä synnyin, niin mä päätin mennä. Jannon nimi oli Larry ja se oli oikeasti tosi mukava. Se asui tällaisessa matkustusautossa ja koska se vanha koti oli mennyt tulvan mukana ja sillä oli kissoja ja koiria siellä. Ja sit se antoi mulle raakaa maitoa, joka oli kuulemma laitonta Yhdysvalloissa. Sen kaveri Mike tuli kans kylään ja sitten kertoi mulle kaikkia juttuja Yhdysvalloista ja elämästä. Sitten lähdettiin jäijän kanssa syömään vähän meksikolaista ruokaa ja kiitokseksi meitsi siivosi sen kämppää. Tuo oli aika sotkunen aikaisemmin, tuli aika Auri Katarina vibesit siitä. No, mut seuraavan päivän sitten lähdettiin Maikille ja se on sulattanut noi kaikki alumiinitölkeistä. Ja sit se näytti sen kivikokoelmaa ja vähän kaikkea muuta. Mut kuitenkin, tästä mä opin sen, että jos kuuntelee ihmisiä, niin voi oppia yllättävän paljon asioita tai jotain, en tiedä. Metsi pyöräilee albakuorkkeja vai miten se lausutaankaan? Mulla meni ihan sika myöhään, koska toi reitti oli vaan niin kauhea. Joskus myöhemmin siitä lisää, mutta metsi tuli tällaiselle kasinohotellille, jossa oli 300 € yö. No eihän mulla sellaisia rahoja tietenkään ollut, niin mä päätin sijoittaa mun viimeiset $7 ja kattoo, jos tosta pelikoneesta voittaisi. Ja niinhän siinä kävi, että... No mutta toi albakuorkki on sairaan siisti kaupunki. Se on tunnettu siitä, että siellä on talo, jonka katolle heitetään pizza. Ja onneksi toi kyltti on tossa noin, kun mä olin just tekemässä noin kaikki samaan aikaan. Ja tässä se talo onkin, se on aidattu sen takia, ettei jengi heittä sinne niin paljon pizzaa, mutta hei, ei mulla muuta. Kiitti kun seuraa. Mä oon kuullut paljon kommentteja, että pystyisinpä mäkin tekemään samanlaisen matkan kuin sä. Tai että mäkin haluun, mutta mä en jaksa pyöräillä edes kauppaa. Ja kun mä kuulen näitä kommentteja, niin musta tuntuu, että me nähdään tää asia ihan eri tavalla. Että ne näkee se siinä koko matkana, että se pitää tehdä kaikki nyt. Mä yritän tahallani vältellä tätä ajattelemista, koska se voi olla joskus liikaa. Ja mieluummin keskityn siihen, että mä valitan Sveitsin noin. Et pystytkö mä pyöräilemään 10 kilsaa? Pystytkö mä pyöräilemään sen 10 kertaa? Pystytkö mä nukkuu teltassa? Pystytkö mä tekemään tämän kaiken noin 45 kertaa? Pääsikö mä ton mäen ylös? Pystytkö mä polkaseen vielä kerran? Sunkin elämässä sulla voi olla tavoitteita tai unelmia, jotka voi tuntua nyt mahdottomilta tai kaukaisilta. Mut jos sä vaan poljet aktiivisesti niitä kohti, niin siinä ei ole muuta vaihtoehtoa kuin joskus sä tuut pääsee maaliin. Tai sitten en mä tiedä. Mistä mä tiedän? Amerikassa on tosi paljon tunnettuja nähtävyyksiä, mutta myös vähemmän tunnettuja. Tässä on 3 siisteitä nähtävyyttä, mihin mä oon törmännyt mun reissulla, mistä sä et oo kuullut.
Jos sä oot kattonut Breaking Badia, niin sä kyllä muistat tämän puun. Tää puu oli siellä taustalla, milloin Walter White sanoi Jessille, että we need to cook. Tää on se kallio, mihin Mount Rushmore oltais laitettu, jos oltais älytty laittaa tohon. Ja tässä on se putki, mistä tuli se kaasu, millä täytettiin ilmapallot, mitkä tuli up-leffaan. Kerro kommenteissa, mikä on sun lempinähtävyys. Tuu munka Tinder-treffeille, mentiin Oklahoma Cityn keskustaan, siellä oli nyt Halloween-juhlat ja sit mun deitti halusi ottaa musta vähän kuvia, että mulla jäisi jotain muistoksi, niin sit kaikista ei kyllä tullut ihan parhait, mut ei se haittaa, se on se ajatus, mikä on tärkeä. Sitten me mentiin leffaan, katsottiin joku kauhuleffa, Barbarian, oli ihan ok, mutta sitten sade yllätti meidät, mut se ei oikeastaan haitannut, koska meillä oli ihan hauskaa juosta siellä sateessa. Ja sitten me mentiin syömään, oli muuten ihan sairaan hyvää ruokaa. Ja sen jälkeen tietenkin se meni kotiin ja metsikin meni siitä sitten nukkumaan. Mut oli yksi parhaista treffikokemuksista ja tästä tuli niinku mieleen, että se on varmaan yksi parhaista tunteistakin, kun saa tehdä naisen eteen asioita ja se arvostaa sitä. Mut sama myös toisinpäin. Joo, ei mulla muuta. Hei, pistä seurantaa, jos haluat lisää. Halloween on ainoa juhla, jolloin kukaan ei kyseenalaista, että miksi sä oot verinen. Amerikassa se on tosi iso juttu. Kaikki koristellaan täällä jo monta viikkoa aikaisemmin. Mut mä en oo jotenkin ikinä kuitenkaan tajunnut Halloweenia. Et kaikki antaa naamioituneille lapsille karkimuodossa suojelusrahaa siitä, ettei ne tee jotain epämääräistä kepposta. Niinku, tää koko homma täyttäis oikeudessa kiristyksen määritykset. Plus se, että jengi on sit jokaisena muuna päivänä vuodesta niin lapsille karkin antamista vastaan. En mä tiedä. Mä oon näin innoissani, koska tänään mä pyöräilen 100 mailia. Lähtö oli 7.30 ja tietenkin oli vasta tuuli, mut ei se mitään, mä oon tottunut siihen ja mä oon oppinut sen, että mitä luontoäiti antaa ja pidä ottaa henkilökohtaisesti. Ja jos sä suutut, niin sä häviit. Sit metsi pysähtyi ekalle tauolle ja piti nauttia yksi pitkä siinä ja sit matka jatkukin ja päästiin Georgian puolelle ja kello siirtyi eteenpäin. Sit lounasta aukoi ja metsi veti tällaiset setit ja sit alkoikin sataa, mut mitä me puhuttiin just siitä. Sitten meitsi löysi tällaisen päheen pyöräpolun, joka jatkui sairaan pitkään ja oli kuulemma murhattu joku täällä. Mut sit tulikin pimeä ja meitsi pysähti syömään vähän marjoja ja sitten jatkukin. Kunnes päästiin kaupunkiin Atlantaa ja siellä piti vetää vielä pari tuntia, kunnes oltiin perillä. Oli kyllä jees, nää päivät on jotenkin aina parhaita tai jotain. No niin, tuolla se on. Kohta virallisesti. Mun pitää dubbaa tää, mutta tässä mä menen koskemaan tohon mereen, jotta mä oon mennyt virallisesti rannikolta rannikolle, jonka jälkeen mä sitten lähdin vielä polkea Orlandoon mun serkulle. Mutta heti kun mä pääsin lähtemään, niin vahingossa joku nainen ajoi mun päältä ja toi rengas meni mutkalle, joten mä olin vaan silleen, että no ihan sama, annetaan se pyörä pois jollekin kodittomalle ja otetaan bussi siitä mun serkulle. Ja vaikka tää ei mennykään täydellisesti tää loppu, niin mä oon silti onnellinen, että noin kävi, koska se on hauska tarina kertoa kaikille. Ja tällaisissa reissuissa tulee aina tilanteita, joista saa kyllä puhua vielä pitkään. Ja tästä koko jutusta on vielä pidempi tube-video mun kanavalla. Jos sua kiinnostaa, niin käy tsiigaa, mä arvostaisin.